No nyt ollaankin sitten valmiita aloittamaan se itse ohjelmointi. Ja lähdetään tutustumaan siihen käyttämällä tätä interaktioikkunan tulkkia. Täällä promptiin voi kirjoittaa erilaisia lausekkeita ja painamalla enteriä evaluoida ne. No, mitä ne lausekkeet sitten on? Yksinkertaisimmillaan lauseke, jonka voi evaluoida, niin on yksi luku. Eli mä voin kirjoittaa tänne nyt vaikka 6, paina enter ja tulkki evaluoi sen lukuarvoksi 6. Mä voin tänne kirjoittaa myöskin merkkijonon Tiina. Tää on nyt merkkijono, koska se on hipsuissa sisällä. Ja mä painan enter, niin Dr. Racket evaluoi sen merkkijonoksi Tiina. No, tässä ollaan nyt jo kirjoitettu lausekkeita ja evaluoitu niitä, mutta tämä ei ole kauhean mielenkiintoista vielä. Me tarvitaan operaatioita eli funktioita, jotka ottaa sisäänsä näitä arvoja ja tekee uusia arvoja niistä, eli palauttaa paluuarvona jotakin uutta ja kivaa. Voidaan käyttää luvuille peruslaskutoimituksia, esimerkiksi pluslasku olisi hyvin yksinkertainen luvuilla toimiva funktio. Nyt Racket-kielessä kaikki funktiokutsut kirjoitetaan sulkujen sisään, niin että ensin kirjoitetaan sulku auki-merkki, sitten kirjoitetaan sen funktion nimi, ja nyt plus-funktion nimi on vain merkki plus. Ja sen jälkeen annetaan argumentit sille funktiolle, eli nyt tässä tapauksessa luvut, jotka lasketaan yhteen. Ja lopuksi laitetaan sulku kiinni-merkki. No siinä on nyt yhteenlaskulauseke, joka voidaan evaluoida taas painamalla enteriä, ja Dr. Racket osaa laskea ihan yhtä hyvin kuin mekin. Huomasit nyt, että meillä on se plusmerkki tuossa edessä, tätä kutsutaan prefix-notaatioksi. Se voi aluksi tuntua vähän oudolta, että miksi se plusmerkki laitetaankin tuohon eteen, kun normaalisti se laitetaan lukujen väliin, mutta siitä on se hyöty, että me voidaan laskea nyt vaikka kuinka monta lukua yhteen ja ilmoitetaan vaan sillä sulku kiinni merkillä, että milloin ollaan valmiita, milloin ollaan annettu kaikki argumentit. Ja nyt voidaan sitten kertalaakista laskea isompilla ja yhteenlaskuja. No tässä oli nyt esimerkki tämmöisestä luvuilla operoivasta funktiosta. Me voidaan totta kai operoida myös merkkijonoilla. Eli string append olisi nyt sellainen funktio, joka ottaa sisäänsä merkkijonoja. Mä annan sille nyt 3 merkkijonoa. Ja suljen, päätän, että nyt on argumentit annettu, sanon sulku kiinni merkin. Ja nyt kun mä painan enteriä, niin mä saan sieltä paluarvona merkkijonon Tiina Partanen. No niin, nyt ollaan nähty aika paljonkin jo Racket-kielen syntaksia. Ja tällä pääsee hyvin pitkälle, eli meillä on sääntö, että kaikki funktiokutsut kirjoitetaan sulkujen sisälle niin, että ensin kirjoitetaan sen funktion nimi ja sen jälkeen sitten tietty määrä argumentteja ja lopuksi sulku kiinni merkki. Meillä voi kuitenkin olla sitten lausekkeita, joiden sisällä on toisia lausekkeita. Ja nyt mä siirryn tänne määrittelyikkunan puolelle ja kirjoitan tänne vähän monimutkaisemman lausekkeen. Eli lähden tekemään jakolaskua. Tässä on käytössä nyt samat merkinnät kuin Excelissäkin. Ja jakolaskun jaettavaksi mä en annakaan nyt lukua, vaan mä annankin toisen lausekkeen. Mä laitan tänne nyt 3 × 4 lausekkeen jaettavaksi ja myös jakajaksi niin pistän sinne lausekkeen. Noin, eli nyt tässä muuten nähdään myöskin tämä Dr. Racketin tapa auttaa näiden sulkujen kanssa. Et kun meillä on lausekkeen sisällä toinen lauseke, niin täytyy olla huolellinen näiden sulkujen kanssa. Eli nyt mä olen sulkenut ton jakajalausekkeen, mutta vielä tarvitaan yksi sulku, että koko jakolasku on sulkujen sisällä. Ja nyt, miksi mä kirjoitin tämän tänne määrittelyikkunan puolelle, niin voi johtua siitä, että mä haluan tallentaa tämän täältä, eli mä voin täältä File, Save, Definitions as antaa tälle nyt nimen. Annetaan tälle nyt testi 2 nimeksi. Eli tässä määrittelyikkunan puolella kirjoitettu koodi saadaan tallennettua. Nämä, jotka tänne tulkkiin on laitettu, niin näitä ei saa talteen, eli ne hukkuu sieltä sitten. Eli jos halutaan koodia kirjoittaa, niin se kirjoitetaan aina tähän määrittelyikkunan puolelle.
Toinen syy on sitten se, että mä voin nyt ajaa tälle stepperin, eli täällä on tämmöinen stepperinappula ja se auttaa mua näkemään, miten tämä Dr. Racket tämän evaluoi vaihe vaiheelta. Kun painan tuosta stepperiä, niin täällä aukeaa tämmöinen ikkuna, jossa näkyy nyt sitten vaihe vaiheelta, mitä tässä tapahtuu. Ja tämä vasen puoli näyttää vihreällä sen lausekkeen, mitä ollaan evaluoimassa. Eli tässä tämä jakolasku, sitä ei voida suorittaa, koska tämä ensimmäinen argumentti onkin lauseke, jonka arvoa ei vielä tiedetä. Ja siksi Dr. Racket evaluoi sen ja täällä on nyt sitten välivaiheena 12. Seuraava steppi mennään tämän jakolaskun toiseen argumenttiin, joka on myöskin lauseke, joka täytyy ensin evaluoida. Eli se vähennyslasku pitää suorittaa ja sieltä saadaan 1. Ja viimeisenä vaiheena sitten voidaan suorittaa se jakolasku, koska molemmat argumentit on nyt arvoja ja jakolaskun tulokseksi tulee 12.